Jos mun pitäisi kuvata Solvea yhdellä lauseella, niin sanoisin ehdottomasti joustava, ketterä ja ammattitaitoinen kumppani, joka ei ole vaan ulkopuolinen kumppani meille, vaan oikeastaan meidän oman tiimin jatke. Mä oon Markkula Janni, Kekäleen verkkokauppapäällikkö, eli vastaan meidän verkkokauppa-liiketoiminnasta. Kekäle on perheomisteinen Joensuusta lähtöisin oleva 1957 perustettu vaateketju. Meillä on 15 myymälää ympäri Suomen ja tietysti meidän verkkokauppa, jolla pystytään palvelemaan sitten Suomen laajuisesti. Meidän pääfilosofiana on osta vähemmän, pidä enemmän, eli me halutaan myydä niitä pidetyimpiä vaatteita, että panostetaan laatuun, ei sitten taas siihen määrään. Eli se on meidän vastaisku ultrapikamuotia vastaan. Globaali kilpailu haastaa suomalaisia verkkokauppoja ja esimerkiksi Kiinasta tulee hirveitä määriä tavaraa tällä hetkellä Suomeen. Siinä kilpailussa täytyy pystyä pysymään mukana sitten jollain muulla. Alkuvuodesta 2025 alettiin pohtimaan, että mitä tehdään, että meidän verkkokauppa vaatii isompaa kehitystä joka tapauksessa. Ja siinä kohtaa alettiin miettimään, että aletaanko tekemään isompaa kehitysprojektia meidän nykyiseen alustaan. No sitten me alettiin tutkimaan erilaisia vaihtoehtoja ja siinä kohtaa Shopify valkkautui meille parhaaksi vaihtoehdoksi. Se pystyy skaalautumaan meidän mukana ja se on turvallinen ja sitä kehitetään jatkuvasti. Sen jälkeen me alettiin miettimään kumppania, jolla olisi nimenomaan spesifisti Shopify-kokemusta ja että sitä kokemusta olisi pitkältä ajalta. Meillä oli myös tärkeitä asioita, esimerkiksi joustavuus ja ketteryys ja mukautuvuus meidän tarpeisiin. Ja sitten me koettiin, että sitä me Solvelta tultaisiin saamaan. Solven kanssa hommat starttas kattavalla määrittelyllä, missä me määriteltiin kaikki verkkokauppaprojektiin liittyvät osa-alueet tarkasti. Se oli tosi huolellisesti tehty, mikä sitten taas auttoi paljon siinä projektin onnistumisessa. Sitten meillä oli lisäksi tosi selkeä aikataulutus, että milloin tapahtuu mitäkin. Eli meillä oli oikeastaan ihan selkeä valinta, että me jatketaan myös jatkokehitystyöllä, jolloin me päästään sit oikeasti kehittämään sitä meidän verkkokauppaa eteenpäin. Verkkokauppauudistuksen jälkeen me ollaan saatu tosi positiivista palautetta meidän asiakkailta, meidän uudistuneesta ilmeestä sekä käyttökokemuksesta meidän verkkokaupassa. Ja sehän on toki meille tärkeää, että me pystytään palvella meidän asiakkaita entistä paremmin meidän verkkokaupassa. Ja toinen mittari toki, mitä me seurataan, on konversioaste ja siinä on ollut tosi positiivinen kehitys sen jälkeen, kun verkkokauppauudistus oli tehty. Sitä kasvua me halutaan edelleen. Eli meillä on isot kasvutavoitteet verkkokaupalle ja halutaan verkkokaupan merkityksen kasvaa meillä myös jatkossa.